Morjesta, kokeillaan Emmaa pelaa vähän sen. Antaako se mitään mulle? Lataa ihan Eurooppanaksi. Isompi on voitto, jos tulee. Noni. Ei. Oho. 3 euroa. Taas voitot talta. Ei toi tyydytä mua vielä. Annas, nyt tuli taas hyvä 2G. Viimeisellä. On siellä 1 euro. Nyt antaa. Ainakin lämmintä kättä. Sinne meni. Näihin kuviin, näihin tunnoihin.